Systeemiajattelu on ratkaisukeskeinen tapa hahmottaa maailmaa, mutta se on itse asiassa myös taito, jota voi harjoitella ja se voi auttaa pärjäämään tässä ehkä monimutkaiseltakin tuntuvassa maailmassa. Se voi ehkä kuulostaa haastavalta, mutta itse asiassa siinä vaan palastellaan isot kokonaisuudet pienemmiksi, mietitään niiden välisiä vuorovaikutussuhteita ja yritetään löytää olennaisia, joiden kautta voi saada aikaan jotain muutosta. Ihan niin kuin jalkapallossa voidaan harjoitella pallonkäsittelytaitoja tai syöttelyä, niin systeemiajattelua voidaan harjoitella 3 osa-alueen avulla. Voidaan pohtia erilaisia näkökulmia, miettiä yhteyksiä ja yrittää etsiä ratkaisuja. Lapsilla ja nuorilla voi olla joskus vaikea hahmottaa, että minkälaiset vaikutusmahdollisuudet heillä on vaikka ympäristökriisiin, joka voi tuntua möhkelemäiseltä asialta, eikä siinä oikein mitään tarttumapintaa. Systeemiajattelulla voidaan tuoda näkyviksi niitä toimintamahdollisuuksia, että minkälainen rooli meillä on eri asioissa ja sitä kautta voi vahvistua se usko niin omiin vaikutusmahdollisuuksiin. Senpä takia itse asiassa Euroopan unionissa se on määritelty yhdeksi kestävyysosaamisen avaintaidoksi. Voidaan vaikka lähteä hakemaan ratkaisuja siihen, että miten me voitaisiin kuluttaa vähemmän. Ylikulutushan on ihan ilmastonmuutoksen ja luontokadon juurisyy. Opiskelijoiden kanssa voi esimerkiksi listata tekijöitä, mitkä vaikuttaa meidän jonkun tavaran ostopäätöksen taustalla. Kavereiden mielipiteet, muoti, raha, käyttötarkoitus, tottumukset. Onko sillä vaikutusta, että jos me tiedetään, miten ja minkälaisissa oloissa joku tavara on valmistettu? Näiden välisiä riippuvuussuhteita pohtimalla voi löytyä niitä olennaisia asioita meidän päätöksenteon takana. Ja ehkä sieltä voi löytyä myös joku mahdollisuus joskus toimia toisin. Näin systeemiajattelu voi sen ympäristötoimijoiden lisäksi vahvistaa ihan niitä arjessa toimimisen taitoja. Systeemiajattelu sopii parhaiten silloin, kun mietitään suuria asiakokonaisuuksia tai yritetään selvittää, miten asia toimii. Luonnontieteessä voi aloittaa esimerkiksi ravintoverkoista tai lajien välisistä muista suhteista. Ja yhteiskuntaopissa voidaan pohtia vaikkapa kuntalaisen vaikutusmahdollisuuksia omaan elinalueeseen. Kiinnostavaa näkökulmaa tulee, kun pohditaan näitä ristikkäin. Eli mietitäänkin, minkälaista kuntapäätösten tekoa voidaan saada aikaan, jos eri lajien näkökulmat otetaan mukaan. Ja samalla tavalla voidaan miettiä ihmisen vaikutusta lajien välisiin suhteisiin. Mutta itse asiassa systeemiajattelua voi harjoitella ihan minkä tahansa oppiaineen sisältöjen kanssa. Erityisesti silloin, kun opiskelijat tietää vain vähän siitä tutkittavasta asiasta, niin silloin voidaan listata kaikkia siihen liittyvää, yhdistellä kokonaisuuksia, mitkä liittyy toisiinsa, ja sitä kautta jo luultavasti löytyy jotain uutta ulottuvuutta siihen teemaan. Sitten kun ehkä nousee kysymyksiä, niin voidaan lähteä tietolähteistä hakemaan lisätietoa. Tämä sopii erityisesti monialaisiin oppimiskokonaisuuksiin ja ilmiöpohjaiseen oppimiseen, missä se on hyvin luontevaa. No, pienempien kanssa on luotavaa aloittaa siitä kaikkein tutummasta systeemistä, eli minusta itsestä. Mistä palasista mä koostun, miten eri elimet toimii yhteen ja minkälainen kokonaisuus niistä muodostuu. Näkökulmia saadaan mukaan, kun mietitään sitä ulkopuolistakin maailmaa, miten se vaikuttaa minuun. Esimerkiksi ihmiset, joiden kanssa mä toimin, mitä mä syön ja esimerkiksi sekin, että minkälaisia näenkö mä ympärillä kauniita tai vaikka pelottavia asioita. Ratkaisukeskeisyyttä voidaan sitten tutkia, kun mietitään, että miten nämä eri tekijät vaikuttaa mun hyvinvointiin. Jos mä esimerkiksi en jaksa tai on väsynyt, niin voiko ruutuajalla olla siihen vaikutusta, kavereiden kanssa viettämällä ajalla tai nukkumisella tai muilla. Sitten voidaan vaikka tehdä kokeilu, että jos muutetaan yhtä asiaa, ollaan vaikka luonnossa viikoittain enemmän, niin voinko mä paremmin? Eikä unohdeta myöskään tunteita ja mun vaikutusta muihin. Eli esimerkiksi jos mä kohtelen muita ystävällisesti, niin onko mulla parempi olla? Koska systeemiajattelussa on ne 3 osa-aluetta, näkökulmat, yhteydet ja ratkaisujen etsiminen, ja sä voit aloittaa sulle ja sun oppilaalle kaikkein luontevimmasta. Näkökulmiahan tuodaan luontevasti mukaan, kun yhdistetään oppiaineita tai eri tieteenaloja. Mutta erilaiset rooliharjoitukset toimii myös hyvin. Esimerkiksi 2 oppilasta, jotka on eri mieltä jostain asiasta, voi pyytää vaihtamaan mielipidettä ja yrittää perustella tätä toisen mielipidettä.
voi tunnustella, miltä tällainen tuntuu ja auttaako se ymmärtämään sen toisen näkökulmaa paremmin. Näin empatiataidotkin kehittyy. Kysymysten kysyminen on aina hyödyllistä ja siihen kannattaa oppilaita kannustaa. Vanhempien opiskelijoiden voi esimerkiksi pyytää aina laatimaan jokaisesta kestävän kehityksen osa-alueesta kysymyksiä, niin näin teema kun teema saa uusia ulottuvuuksia. Yhteyksien harjoittelemista voi kokeilla esimerkiksi erilaisten vapaan assosiaatioharjoitusten avulla. Laitetaan vaan paperille kaikki mahdollinen, mikä tähän teemaan liittyy, valitaan sieltä kaksi ja yritetään rakentaa niiden välille yhteys, mikä niitä yhdistää. Näin voi tulla ihan uudenlaisia ajattelumalleja ja jopa ihan uusiin innovaatioihin ideoita. Ympäristökasvattajana niin ratkaisujen etsiminen on musta kaikkein olennaisinta. Että ei lamaannuta haasteiden edessä, vaan yritetään keriä auki ne pienetkin toimintamahdollisuudet, joista voidaan päästä eteenpäin. Siitä systeemiajattelussa oikeastaan onkin kyse. Kannustasinkin sua rohkeasti joskus ottamaan oppilaiden kanssa jonkun yhteisen haasteen ratkaistavaksi, vaikkapa miten voi järjestää leirikoulun mahdollisimman vastuullisesti, niin osallistujien kuin luonnonkin kannalta. Kun te pohditte ja etsitte ja mahdollisesti löydätte sieltä avaimia vastuulliseen ja onnistuneeseen leirikouluun, niin samalla sitten oppilaiden kestävyysosaaminen vahvistuu.